Hyvä, kun tässä kohtaa on ihan hiest märkänä, jota ensimmäisen kerran on kusi hätä. Morjesta pöytään. Se on vuoden pimeimmät viikot käsillä ja sen kunniaksi ollaan tässä matkalla yön yli seikkailulle. Tää pitää olla mukavaa, tää pitää olla terve. Ei olla vielä missään ihan hirveä bikepacking maastoissa, eikä tosiaan kyllä myöskään mennä. Eli hädin tuskin kehä kolmosen ulkopuolelle mennään ja vietetään yksi yö. Ajellaan tässä ensin tonne keskuspuistoon ja suoraan itään ja Pirkkolaan ja siellä sitten mukaan matkaan liittyy Paulus. Katso. Mulla on kaikki varusteet mukana. Kaikki. Me lähdetään nyt ylittää sitä erämaata. Niin kyllä, mä just mietin silleen, että just kehä kolmosen ulkopuolelle. Totta. Mä voin ikin keskuspuistossa. Se on maailman vaikein suunnistettava asia. Onko ripauksen kuumottavassa kunnossa nää tiet? Mä huomasin, että tuolla oli maraton vinteri täällä. Joo, ei, on itse asiassa pelkät vinteri. Koska niitä sai Prisma. Mä oon sitä mieltä, että lisää tätä jännittävyyttä aika paljon enemmän. Ei ainakaan mene kuin kiskoilla. Periaatteessa semmonen oikeesti liukas, että on jännempi. Älä polje lisää vauhtia, älä jarruta, älä käänny. Joo, kun tässä on silleen, että nyt on niinku ihan helvetin kuuma. Paitsi varpaista. Niin. Ja sit kun päästään niinku ollaan paikallaan vähän aikaa, niin sit on vaan niinku kylmä. Paikka melkein talvikeille edes ärsyttää niinku pyöräimessä sinne mihin haluis. Niin. Vähän pitää olla silleen polkee vauhtia, vaan vähän niinku tohon suuntaan. Niin kyllä, semmoista niinku surffailua. Kyllä. Mut siis itse me on niinku harras valittu. Niin. Voitais olla kotona keräämässä postimerkkejä tai rakentamassa pienoisjunan rataa tai... Siis upottava loskapaska. Siis vielä jos sataisi, sit ois niinku viimoisen päälle. Tää nyt on silleen ok, kun vettä tulee vaan alhaalta päin. Mulla on yksi kollega, joka kalastaa ja pelaa golfia. Ja se vaan sano kerran, että jos sä rupeet Suomessa odottaa hyvä keli, niin sä et harrasta. Mä olin kotoa lähteä silleen, että tää 20 osaa. Että aika kevyt. Kevyt ajelu. Jaha, taas on kuumatava mäki. Nää on kuumottavia. Nyt meidän pitäisi mun matikalla olla aika lähellä. Me ollaan, mun endpointti on 9 metriä. Moi. Niin sulla oli se joku yö ulkona hässäkkä. Niin siis mä otin just kun aiheeseen päästiin, niin ihan oppimiskäyrän takia, niin mä päätin, että sit se on tarpeeksi kevyt liittyminen, että ei tarvii maksaa jäsenyyksiä tai muuta, niin periaatepäätöksiä, jotka mulle sopii kaikkein parhaiten. Ilmasta. Niin, ilmaiset periaatepäätökset, että nuku yö ulkona. Siihen tulee se rutiini. Lähinnä niin, tää leiriasia niin. On se mun, että se ajaminen nyt tulee ajamalla, että se nyt on vaan se toinen juttu, mutta niin. Mut sitten tää, että pitää saada nämä pakkausrutiinit ja leirirutiinit jonkinlaiseksi, että ei jää esimerkiksi ne otsalamput himaa ja lähde väärillä kengillä ja muuta, että olis sit niinku, on tää kuitenkin, sit jos valkkaa paikkansa tämmösen, missä on tää
tätä tällaista tulta. Mä oon kuitenkin päässyt tän ulkotulen makuun tässä viime aikoina aika hyvin, niin, niin. Kyllä tää niinku maistuu aika hyvälle. Mut siis se on kyllä näissä hommissa niin tota, just se, että noiden varusteiden kanssa pelaaminen, siitä varmuutta niin, tulee. Kyllä. Sitten kun noita kamoja kuitenkin on, niin, sitten niin. Olisi kiva, että niin kuin sit käyttääkin. Et. Ja sitten se joku riippanenkin vetäminen, niin siinä on aika monta niin kuin solmua kuitenkin. Sit. Nuku yö ulkona. Mä en ole koskaan siihen lähtenyt. En mäkään. Mä ajattelin, että mä retkeilen sen, minkä mä haluan, mutta nyt mulla on niin kuin, tota, kun ensi vuodelle on tätä treeniä tiedossa ja oikeeta tavoitetta. Tavoitteellista. Eikä vaan niin kuin keksittyä tavoitetta jotain niin kuin. Eli sun ajoitat sun kuntohuippua. Niin, mun pitää ajoittaa kuntohuippu sinne heinäkuulle. Et mulla on tarkoitus olla kuukausi Liesussa. Niin se on aika kova. Siis silleen. Niin, mulla on 24 ajopäivää on speksattu. Ja tota, sitten vähintään nyt menee mun mielestä kuukausi välipäivineen siihen. Ja sit tota, on mitottanut vapaani sillä tavoin, että siis mulla ei ole kiire mihinkään. Et jos mä haluan makaa 3 päivää jossain, niin mä teen sen. Joo. Mulla ei niinku silleen kiire mihinkään. Ja sitten tota päivämatkat on niinku tietysti soratietä tota, pääasiassa yritetty no 5- ja 4 numeroisia teitä niin paljon kuin mahdollista. Niin tota, ne on aika pienistä. Niin, et tota, alle 100 kilsan päivä etappeja sitten, mutta sitten kuitenkin ei kuitenkaan ihan niinku Babyloni muureen ulkopuolelle. Mites toi, siis sä oot kuukauden? Joo. Siis se on niinku tämmöselle valkoiselle keski-ikäiselle heteromiehelle niinku tämmösen kuukauden irrottaminen elämästä. Se ei oo helppo. Niin, no sulla on tommosia, sä oot ottanut tommosia. Niin, ihme rajoitteita. Sä oot tehnyt semmosia tota valintoja. Tota, joo, no. Mut joudut säkin töistä ottaa vähän pidemmät vapaat ja muuta, että saa sitä niinku järjestää. Joo, no se on niinku kuukausi on ekstraa. No, tähän nyt riittyy, siis tää ei oo mikään tämmönen, että once in a lifetime, että tämän mä teen ja sit mä ikinä enää pyydä mitään tai jotakin. Et mä vaan totesin, että nyt on pakko vaan ottaa vähän irti. Joo. Niinku, sieltä mun kanavalta voi katsoa, että mitkä kaikki asiat viiraa päässä. Niin, mutta tota, muuten vähän nyt oli semmoinen, että nyt niin kuin joku vähän etäisyyttä, vähän kaikkea. Niin kuin kaikkein hienoin tässä mun mielestä, niin kuin sanottu, niin on se tavoite, että mulla on nyt on niin kuin semmoista tavoitteellista pyöräilyä, että nyt pitäisi saada niin kuin paukkuja itseensä, että pystyy ensinnäkin ajaa +100 kilsaa vuorokaudessa. Useammana vuorokautena? Niin. Peräkkäin. Sitten tavallaan pystyy ajaa sen alle 100 kilsaa ja sitten niinku tavallaan toistaa sit sen, että sitten on niin. Niinku koko ajan freesi, ettei se ole semmoista saamari konttaamista. Niin, persi ruvella sitten. Niin, koska vaikka kuinka niinku pystyisi niinku kilpikonna vauhtia etenemään, niin se sitten ole kiva, jos ei, on semmoista niinku niin. Hinkuttamista. Niin, jos on tuskaa. Niin, että sitten on 3 päivää, niin on salossa ja sitten on silleen, että no just. Tää lyheni just tää reissu aika paljon. Mites toi majotehomma? Onko se riippari nyt? Ei, kun se vie niin sikan tilaa. Se on kyllä tosi iso. Siis mä oon nyt, niin kun, musta tuntuu, että mulla ei nytkään mukaan mitään muuta kuin riipparikamoja. Näinhän se on. Mutta tota, mä ajattelin, että siksi tätä joka yö kuu ulkona, eikä mikä joka kuu yö ulkona. Sitten jos tulee keli, niin sit pitäisi voisi harjoitella tätä niin kuin, ihan, mä ajattelin ottaa vaan pelkän tarppimajoitteen. Joo. Ja mä hommaan hyttysverkon, siinä on pohja mukana. Niin ja sit vaan niin kuin bussilla. Joo. Tarppi, hyttysverkko, bussi. Se on kyllä tosi. Ja sitten ne ulkohommat on samanlaisia kuin tässä osittain varmasti pois lukien kavereiden pihat, niin jos on laavu, niin sit mä oon laavusta, tai mä vedän sen tarpeen johonkin. Mut niin kuitenkin, että tota, sit jos joutuu wildcampingiin, niin sit joutuu wildcampingiin. Mutta tota, et mä aina vähän ajattelin, että se voisi olla, se ehkä Suomen kesää jollain lailla saattaisi sopii ihan okosti. Pois lukien sit joku eeppinen kaatosade, mut senkin voi, niin. Se on aika yhdelle henkelle aika iso toi riipparitarppikin. Kun se on 3x3, niin senkin saa kyllä aika hyväksi. Kyllä se saa tällakin, että kunhan ei mene niin kuin vesillä. Joo, kyllä. Siitä onkin joskus harjoiteltu. Joo, semmoinen niin kuin majoittautuminen mulla on niin kuin ollut. Mä, viime kesän mä yritin sitä telttahommaa. Se jotenkin siellä yksin siellä teltassa
oli vähän jotenkin kuumottavaa ja mä jotenkin sit ei tullut niinku mitään. Joo. Mulla vielä planit ihan auki, mä en ole vielä... Onks sulla jotain? No siis mulla... Olisiko tarkoitus edes jotain? No joo. No siis mä en tiedä, no siis se Everestin on kalenteris uudestaan. Tripeltä ja Juho lähtee messiin, niin ajetaan. Ei paljasta ajankohtaa, mutta se on jo. Onko paikka sama? On samasta paikasta, eri puolella. Okei. Okay. Rinnekotiin. Okei. Okay. Ennen juhannusta sanotaan, tässä ensimmäisellä puoliskolla ajetaan sen. Mutta se on se yksi. Ja sitten kyllä mun se koolireissu oli kyllä niinku... Siis se... Mulla olet katsomatta se video. Joo. Siis sehän oli ihan hanurista se ajaminen. Mä olin siellä, että mä ikinä teen mitään tällaista. No. Mutta mä jo siellä tiesin, kun mä sanon, että mä ikinä teen mitään tällaista. Että mä tuun tekemään tälle uudestaan. Niin. Joku semmonen kyllä kiinnostaisi, mutta että ovelta ovelle, että silleen, ei silleen, että sit junaa tuut pois. Että saisi tavallaan, että perjantai-illan lähtee ja sitten sunnuntain tulee backiin niin. Ja sitten just joku 600. Tai sitten, että sen silleen, niin kuin helikopteri pudottaa sut sinne, niin. Että menetään junaa sinne hevohumppaan ja ajat sieltä kotiin. Niin. Mutta niin. Siis toi Toni Lunda ja mikä se on, 7 linnan kierroksen Etelä-Suomessa. No. Se oli aika koma, tai se oli tosi kiinnostava, mutta sitten mä katsoin sen reitin ja piirsinkin sen reitin. Ja sitten totesin, että mä itse asiassa ajanut näitä tietä aikaa. No, niin, se on mitään. Että ei se sitten oikeastaan, mutta nyt mulla on toi Päijänteen kierto on semmoinen, että se olisi just 600-700. Ja sitten Pulkkila Harju kiinnostaisi ajaa ja sekin oli se kolireissu, kun se loppui mun 600 kilsaa tuli täyteen sen kolin huipulla. Joo. Ja sitten silleen, aah, nyt se on tehty. Mm. Okei, tästä 70 kilsaa Joensuun. Niin, kyllä. Sitten vähän se 70 sinne, sitten silleen hotelliyö. Joo. siis onhan se koli ihan sairaan hieno paikka, mutta mut, jotenkin se, sit se sieltä poistuu, niin mä en tiedä, onko se niinku vörttiä. Niin. Mutta kyllä se semmoinen niinku viikonlopumittainen sellainen, että ei mitään muuta kuin ajamista. Niin siis se kyllä kiinnostaa. Et sen mä nyt ainakin teen, ja sit varmaan jotain pienempiä, tai siis tulunkin tekemään sitä pienempiä rekkiä. Kaiva jostain ne, jos ei ole mitään muuttuu mieleen, niin kaiva jostain ne, ne varmaan löytyy yksi vaihtoehto vielä, ne randoällereiden rastit. Totta. Yksi mikä kiinnostaa, se olisi siis Gravelin Hanko. Siihenkin löytyy suoraan reitti, ei tarvii itse piirtää. Niin, se olisi kyllä. Niin monet on jätkä sanoo Graveli. Saatko sun kanavalla sanoo Graveli? Ai niin joo. No, Sensurat, ei. Sorateitä, joita on aina ennen ajettu Hankoon. Niin, jopalla. Olen aina ajanut sorateita. Mites tää homma etenee? Eikö se ole kätevä majote? Siis mieti, sä voisit vaan rullaa bivy auki. Saisit siellä bivys jo. Ei pysty. Sä makaisit siellä jo. Mato asua vähän liian rajuleikki. Tää on kyllä aika premium setti. Elämän suuret kysymykset. Pitäisikö mennä kuseen? Tuusulan väylä on tosiaan 2 kilsan päässä. Hyvin kuuluu yölläkin, kun herään, niin motori ääret. Ja nyt joku jotain kivimursketta louhitaan tuossa jossakin suht lähellä. Muuta on ihan tämmönen. Lentokoneita ja kivimursketta ja motorilukuotta, mutta ihan luontofiilis. Tää on tää kohta. Täällä on mukava lämmittää makuupussissa. Kaikki vällyt ja alle. Tästä kun on sitten ylös, niin kirpsakka joulukuinen plus 4 iskevästi kasvoja. Ikävä pitää kiinni. Mä oon joskus koettanut Lettermanilla tehdä ja se ei ole kiva. Uskon.
Vedit se koko pussi sinne? Todellakin. Ai että. Jannehan kertoo aina siitä, kun se on jossain ylävuoristossa ollut mäjessä, niin että on ollut puuroja. Sitten sinne semmonen niinku 100 grammaa voita. Siis se vuorikiepelen homma, se on kyllä niinku... Ja sit siltikin on silleen, että no hän mieko tuli sieltä, niin oli silti 10 kiloa laihempi. Kaiken voita suoraan paketista tyyppisesti. Mä voisin harkita naparetkeilyä vain ja ainoastaan sen takia, että saisi vetää voita paketissa. Se olisi se litra jäätelöä jo vedetty, niin voita paketista olisi seuraava. Mä en tiedä, pystytkö mä enää. Mä en ole sitten saatana 16 ikävuoden jälkeen pystynyt litraa jäätelöä imailemaan kyllä. Mä oon tehnyt sen tasan kerran elämässä. Mä oon varmaan pari kertaa. Mä en pysty 1,5 litraa niin kyllä. Kuvannut, pahaks on mennyt. Joo, ei ole. Kuvittelin mä vaan, että vaan vähän vaaleampaa kuin aikaisemmin. Toive ajattelu. Hehehehehehe. Onpa tässä päivä jo kirkastumassa. Ei näy mitään otsalamppuja tai muita roikkumassa. Niin kyllä, mieti kun se nyt löytyis. Kai tästä suoraan lähdetään ajamaan. Ei tänne taluttamaan tultu. Jännä nähdä, onks paljon sulanut tähän. Keskinopeissa oli eilen joku 12. 12 ja riha. Se on aika huikea. Nyt tuntuu ehkä vähän pehmeämpi kuin eilen. Joo. Onhan se koko yö ollut plussalla tietysti. Kyllä. On paljon kyllä hyvä lähteä. Hyvin on. Hyvä lähteä vähän mettään. Kyllä kannattaa. Mulla on ollut jo varmaan pari kuukautta semmonen tekis mieli. Aina jotain. No nyt toi muutto tietysti oli. Niin. Meni aika monta viikonloppua siihen, mutta odottanut silleen. Sitten odotukset vaan kasvaa koko ajan. Sitten välipäivin, sitten kerkeen käydä. Tää mistä. Täällä on silleen niinku yleisen konvention mukaisesti, niin voisi sanoa niinku, että paska keli. Mut se on vähän, että jos on niinku ulos lähtenyt, niin sit se ei enää haittaa. No niin. Galaksit räjähtää. Galaksit suolasta sulaa. Otetaan hei ulos suuret. Joo. Mikä tää joka yö? Eiku, joka kuu. Joka yö joka kuu ulkona. Joo. Kyllä tää on hauskaa hommaa. Vaikka kyllä tässä aika uitettu olla tällä hetkellä. On niin kuin... kyllä tää niinku. Mut et jos tulee kuivempi hetki niin... Niin. Ei siis mitään. Nyt menee himaa ja kama kuivuu ja safkaa vähän silleen. Kyllä. Ihan luksusta. Semmonen retki tällä kertaa taputeltu. Oli niinku kivaa. Ei silleen kesätavalla kivaa, että uitetaan jalkoja jossain rantavedessä ja nautitaan auringosta, mutta silleen niinku kurjaa tavalla kivaa. Missä sitä voisi kutsua? Niinku kurjaa kivaa. Mutta mulla ei muuta. Kiitos kun katsoit tämän videon ja me nähdään sitten taas ensi videolla. Se on moi!